Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Unboxing olisi pitkästä aikaa tulossa nimittäin. Mä olen hankkinut itselleni uuden puhelimen. Ja mikäköhän se voisi olla? Muistellaan, minkä mä avasin viimeksi. Silloin se taisi olla Asuksen Zenfone 6. Ja siitä on menty jo paljon eteenpäin. On tullut 7 ja on tullut 8, on tullut flippiä, on tullut ihan tavallista 8. Ja täytyy sanoa, että minua rupesi kiinnostamaan se 8 tavallinen malli, missä ei enää ole sitä flip-kameraa. Ja mä mietin. Mulla on hyvä puhelin, mutta se on iso, se on kömpelö, se on painava. Mutta se on hyvä. Siitä ei pääse mihinkään, etteikö tämä puhelin, millä mä nytkin kuvaan, olisi hyvä. Mutta joskus se tulee vaan sellainen fiilis, että nyt on aika. Ja se aika on nyt. Tässä on Asus Zenfone 8. Ei Flip, ei Pro, vaan 8. Tässä ei ole enää sitä hienoa flipattavaa kameraa. Tavallaan hienoa. Mutta kun mä käytän paljon. Mennään siihen vielä. Mä käytän paljon videopuheluita. Ja videopuhelu yleensä tapahtuu etukameralla. Ja toi kääntyy koko ajan siihen. Sitä tulee aika paljon sitä efektiä siihen. Ja se ei välttämättä ole ehkä ihan paras siihen kaikkeen tarkoitukseen. Tässä on hyvä kamera. Se täytyy muistaa, että Zenfone 6 on hyvä kamera. Se ei juurikaan tästä eroa. Mutta siis kyllä se eroaa aika paljonkin, mutta joka tapauksessa se olisi riittävä sellaisenaan. Jos mä en niin paljon käyttäisi videopuhelua, se olisi hyvä kyllä kameralla näin, niin kuin mä oon käyttänytkin. Mutta tässä ei ole enää sitä ongelmaa, että tulee se flippi siihen. Ja tämä on pieni, ja ne sanoo tätä kevyeksi. Tämä paketti ei ole kyllä kevy, tämä on aikamoinen tiiliskivi. Eikä tämä oikein hirveästi mistään puhukaan, mitä niin kuin nähdään. Tämä on tämmöinen harmaa löntykäinen vain, ja täällä ei oikeastaan niin kuin mitään ole. Tässä ei kerrota oikeastaan yhtään mitään. Mä olen avannut tuota kulmaa vähän, koska siihen on aina tuppaantunut liikaa aikaa, kun videoi. Mutta joo, lähdetään nyt sitten purkamaan tätä pakettia ja katsotaan, mitä se on syönyt. Avataan se nyt täältä avatusta kulmasta jo. Sellofaanit pois. Tämä oli aika kolhiintuneen näköinen tämä pahvi tässä. Mutta ne yleensä tuppaa olemaan, kun tuo Elisalt tulee, niin mä en tiedä sitten. Kateelliset postin kantajat siellä sitten niitä potkivat, mutta tämä on puhelin, ja sen pitäisi ihan heti mennä. Tämä on myös muuten veden kestävä johonkin metriin asti. Mä laitan johonkin ne speksit, mutta siis no en mä nyt meinaa tällä mennä uimaan kuitenkaan, mutta siis tämän pitäisi kestää vettä ihan jees ja hiekkaa ja kaikkea. No sen mä voin sanoa, että ihan tavallinen puhelinkin kestää muuten vesisadetta ja kestää muuten sitä hiekkaakin sitten, ettei se ole sille mitään kryptonaattia. Mutta joo. Täältä sitten jotain olisi paljastumassa. No ei vieläkään paljastu oikeastaan mitään. Tuli lisää harmaalta. Siinä on tommonen, mitä siinä lukee? Defi Ordinaari. Se on se, mitä Asuksella on aina ollut, kun niillä on niitä sloganeita. Mut joo, ei sillä sen. Mennään, jatketaan. Eli täällä on sisällä jotain, mutta tässä ei sitä itse puhelinta. Katsotaan tätä pakettia kohta. Tällä kertaa mä en meinaa unohtaa sitä, että katsotaan toi paketti. Mutta täältä sitten tulee. Täältä se sitten ilmestyisikö. Olisiko se siinä? Kyllä se varmaan on. Otetaan se tosta nätisti pois. Näin. Ja tämän etukamera, minkä takia mä halusin nyt sitten tämän, niin on ehdottomasti se, että tällä kameralla pystyy kuvata 60 freimiä etukameralla. Se on mulle aina ollut se tärkein ominaisuus, mitä mä haen puhelimestakin. Eli 60 freimiä pitää olla mahdollista. Okei, se ei anna 60 freimiä, se ei anna tuossa 4K-kuvauksessa etukameralla. Siinä on vain 30, se ei haittaa, ei se maailmanloppu voi olla. Mä yleensä kuvaan muutenkin Full HD:lla. Full HD:lla saa 60. Ja en usko, että Open Camerakaan tällä pystyy antaa edes 60 Full HD:lla.
Mutta omalla kameralla, mikä on päivitetty, luulisi olevan aika hyvä. Se selviää sitten vasta kun testaa. Mutta täältä tulee nyt sitten puhelin. Sen pitäisi tulla jotenkin nätisti täältä liukuen. Joo. No siinä näkyy. Siinä on tommonen... Ne tykkää näyttää aina näissä tämmöisissä näissä videoissa tota noita väriyksityiskohtia, mutta mua se ei sinänsä kiinnosta. Mua oli hirveästi edes kiinnosta se, että miltä laite näyttää. Ei se... Mua kiinnostaa ne ominaisuudet. Mitä se laite tarjoaa mulle, ei mua kiinnosta sinänsä se ulkonäkö juurikaan. Mut moni kiinnostaa, niin tehdään näitä videoita ihan senkin takia. Niin kuin nähdään tästä heti, niin kamera itse asiassa näyttää ihan samalta, mitä minä juuri nyt katson. Mutta mä en tiedä, onko se nyt ihan tarkalleen. On siinä kai vähän eroa, nämä on vähän isompia nämä optiikat täällä. Mutta tota... Siinä on etukamera, se näkyy hyvin selkeästi, en mä tiedä, mutta tämä on ensimmäinen puhelin, missä mulla tulee olemaan tämmönen reikä tässä näytössä. Mä en tiedä, kyllä mä olisin valmis siihen, että tämä olisi ihan niin kuin pelkkää tekniikkaa täynnä tämä yläosa. En mä tarvitse, että se näytön pitää viedä itseensä niin kuin sitä kuvaa tonne asti, en mä ole pyytänyt semmoista. Mutta näin ne haluaa tehdä. Mitäs tässä? Asus Zenfone lukee. Täällä on tämmönen lasinen, ne sanoo tätä lasiksi. Mun mielestä on kyllä tämmöistä niin kuin jotain muovia tai keramiikkaa enemmänkin kuin pelkkää lasia, mutta kai se on lasia sitten. Ei sitä läpi näy. Mutta samanlainen on itse asiassa kuin kutosessakin. Hyvin pitkälle samankaltainen. Paino, no on kevyempi selkeästi, mutta ei ehkä niin paljon kuin mä oletin. Sitten puhuttiin siitä, että tämä on hyvin pieni, että tämä on hyvä käyttää yhdellä kädellä. No se oli vähän huijausta. Se miten ne mainosti siinä... Asus mainosti tätä, että tämä on pieni, että tämä on hyvä käyttää yhdellä kädellä. Johtuu lähinnä siitä, että siellä on uusittu se yhden käden ohjelmistopuoli. Eli siellä on semmoinen, niin kuin, onko se nyt single hand mode? Se on semmoinen sovellus, joka puolittaa sen niin kuin, näytön sisällön tavallaan niin kuin, puolet vie tuosta noin sitten vaan, että tämä jää sitten tyhjäksi, mutta ne on ajatellut, että se on jotenkin hyvä juttu. Mutta joo, on tässä se hyöty. Että nyt peukalo ylettyy tänne toiseen päätyyn ilman ongelmia. Niin kuin näette, se tosiaan ylettyy sinne. Mä veikkaan, että nyt tulee paljon enemmän näkyy munkin kirjoituksissa A-ta kuin S-ää sen A:n paikalla. Koska mulla yleensä aina on mennyt sillä tavalla, että mä en ole ylettynyt sinne A-han, niin se on aina mennyt S-ää ja sit mä en ole tajunnut sitä. Ja aina tulee tuolla IM-viestittelyssä niin niitä typoja sen takia. Mut joo, tässä nyt tämä on Asus Phone. Asus Phone 8 ja mitä mä sanon, Asus Phone, Zenfone 8. Ja ei tää siis ulkoisesti ihan kiva, siinä paikka on vähän jännässä paikassa on täällä alla näköjään. Et siinä on jopa ihan lukee, mä en tiedä osaako tää tarkentaa, mutta siinä lukee ihan niinku, että SIM. Eli siihen menee SIMI ja onko tässä muistikorttipaikkaa, ei taida edes olla. Näin hyvin mä olen selvittänyt sen, mitä minä ostan. Tässä mainittiin joo, että joo, täällä pitää sitten olla tuolla sisällä, tuolla tässä pienessä pahvissa, pitäisi sitten olla toi SIM-kortin, tai SIM-korttipaikan avaaja on siellä sitten. Joo, laittaisi nyt toi puhelin tonne taustalle, meinaa isossa pahvilaatikossa on vielä jotain. Tämmönen. Joo, no täällä on sitten tämä pikalaturi, siis tässähän on uusin pikalatausominaisuus ja USB-C-portti ja sit täytyy muuten näyttää. Kyllä siellä on vieläkin se kuulokeliitäntä. Että ne, jotka sen ehdottomasti haluaa, niin tässä on teidän puhelin. Prossuna 888, ei plussa. Mun mielestä siinä ihan viimeisimmässä Zenfone 8 Flip Prossa taitaa olla jo plusmalli. Mutta tässä perusversiossa on perus 888 Qualcommin Snapdragon Prossu. Joo, siellä ei sit muuta ollut. Mutta sitten katsotaan, mitä täältä löytyy. Se olisi kyllä kiva, jos mä saisin tuohon jonkun suojan suoraan täältä, mutta mä en oo siitä varma. Kutosen mukana se toimitettiin, mutta se varmaan johtui myös siitä, että kovin moni valmistaja ei ole valmiston
flip-ominaisuuden takia alkaa tekemään niitä koteloita, mutta katsotaan nyt sitten. Ette arvoakaan! Ette arvoakaan! Kyllähän se täällä on. Ei asus petä tässä vaiheessa ainakaan. Kyllä se täällä juu on. Ja se pitäisi saada nyt sitten auki. Se on liimattu tämä muovipussi, missä tämä silikooni suojamuovi. Ei tää on mitään silikooni. Tää on ihan kovaa jotain. En tiedä sit mitä materiaalia on, mutta tota. Siinä on nyt takakansi suoja. No niin. Laitetaan se nyt tänne ja. Koska kyllähän mä tähän suojan tarviin, kun toi nyt on jostain syystä haluttu laittaa lasilla toi takaosa. Mä en ymmärrä. Ihan ihmeellisiä juttuja ne tekee nykypäivänä. Kuka haluaa lasia? Miksi? Mut joo. Nyt se on siinä. Täältä se tulee näyttämään mulla. Tää on oikeesti ihan muuten tosi hieno ja hyvä grippi tulee tähän. Ei muuten liuu. On muuten oikeesti hyvä. Se vähän jänskättää, että tää ei oo sellaista silikoonia, että tää ei oo niinku pehmeetä. No, en mä tiedä, onko tätä miskään pudotuslaitteeksi tarkoitettukaan, että Mut joo, siis tää on paksu tää puhelin. Tää on kyllä paksu, se täytyy sanoa, mutta mitä sitten? Tää on kevyt. Tää on ihan naurettavan kevyt verrattuna tähän, millä mä kuvaan, eli Asus Zenfone 6. Niin. Se on huomattavasti painavampi kuin tämä. Tässä on 4000 jotain ampeeri akku. Edelleen speksit tulee tuohon alas. Joo, siinä on noin 1000 ampeeria vähemmän kuin tuossa kutosessa. Mutta sitten taas toisaalta, jos tässä on pienempi näyttö, mutta sitten se on taas 90 Hz, että tiukille menee, mutta sitten pikalaturi. Että on kyllä tämmöistä niinku asioiden kanssa vähän niinku kompromisseja. Mut en mä tiedä, onko tää kompromissi puhelin sit kuitenkin just näiden tällaisten osalta, mut siis tää on kevyt. Ja se nyt merkkaa mulle tosi paljon. Se merkkaa tosi paljon. No ehkä nyt talvella se ei oo niin iso juttu, tai nyt kun tulee talvi. Mut kesäsin varsinkin, kun sä oot tuolla niinku teepailla, shortseilla ja kaikkea, niin et sä halua, että sulla on semmonen 5000 kiloa painava puhelin tuolla taskussa, sortseissa, niin kuin menemässä edestakaisin, kun olisi tällainen kevytkin tarjolla. Ja nyt on se kevyt tarjolla. Tämä on ihan naurettavan kevyt. Kun mä oon tottunut nyt tommoseen painavaan härvelöintiin, niin ei, tämä on. Tämä on ihan tosi jees. Tämä tuntuu hyvältä. Ja sitten katsotaan, mitä muuta täältä toista pahvilaatikosta löytyy. Eli täältä, no sieltä löytyy vaan näitä. Joo, sieltä löytyy noi takuuasiat ja takuu kaiken maailman ja sitten on juu. Itse asiassa täällä on Userguide löytyy. Eikö se aikaisemminkin ollut? Siinä oli vielä väri. Tässäkin on jotain väriä, mutta se ei ole niin värikäs kuin oli kutosessa vielä. Et siinähän oli noi puhelimen kuvat ja kaikki, niin ne oli niinku ihan värjätty ja tässä on mustavalkoista, että ne on tajunneet, että ei sen tarvitse nyt niin värikäs sentään olla. Joo, sitten oli toi. Niin joo, täällä on tämä. Tätä me tarvitaan ihan kohta. Se Asuksen SIM-korttipaikan avausväline, työkalu. Joo, se on nyt sitten tossa ja pistetään paketti kiinni. Tuleeko piaru? Ihan jees. Joo. Siinä se sit oli. Ja käynnistetään nyt tämä laite. Nyt tämä käynnistetään. En mä vielä tonne mitään simiä tarvitse. Ei se tarvitse kuin ihan sit joskus vasta. Nyt avataan tämä. Initiaali tehdään. Avataan. Noin. Tässä on varmaan Android 10. En tiedä, olisiko 11 ihan suoraan tökättynä tänne. Kyllä sen päivityksenä ainakin saa, koska se on mulla kutosessakin. Ei ihan virallista rommia muuten ajan. Tai ne on beettaa, mutta joka tapauksessa okei. Tämmöiset hienot efektit sieltä. Tää kyllä loistaa aika ilkeästi. No etsitään täältä Suomi. Ette nyt näe tätä kauhean mielenkiintoista osaa. Etsitään Finnish. Finland. Suomi. Noin.
tuli nopeasti. Hidi vittu lyö. No niin. Vain wifi-yhteys. No, no. Joo. No joo. Sitten laitetaan tuo verkko tänne. Oi hitsi, tää muuten on tosi kiva. Tää on tosi kiva tää näppäimistö. Oikeesti mä yllätyn aahan heti. Siis se on heti tossa. Voi herra jästäs. Tää on niin... Siis katsokaa nyt. Siis on... Siis... Se on niin... Vau. Wow. Pieni hetki. Hyväksynkö loppukäyttäjän lisenssisopimuksena? Joo. Asus saattaa kerätä. Oletko yli 16-vuotias, kysyy laite. Minä hyväksyt tuotu sijaintitiedon jakamisen asusyhtiön kanssa. Ei. Minä mitään tietoja, niin kenellekään anna. En edes puhelimen valmistajalle. Miksi? No niin, valmistellaan puhelinta. Nyt me ilmeisesti siirryttiin jo Googlen ominaisuuksiin, kun tämä vaihtui valkoiseksi. Googlen tämmöisen värimaailmaa myöskin. Kopioi, ei kopioida. Teemme ihan uuden. Nyt hän tarkistaa tietoja. Kyllä toi näkyy tossa, niin kuin näkyy. Niin. Se on aika iso kyllä toi kamera. Mutta pitää muistaa, että se mies on aika hyvä kennokin. Että tota, siellä on Sonin uusinta uutta kennossa, niin kyllähän se tilaa vie. Mutta ei toi siis, en mä keksi sille niin kuin, että se häiritsisi sinänsä käyttöä. Eikä varsinkaan silloin, kun on tumma tila käytössä, niin se tonne niin kuin eläytyy ihan todella hyvin sisään. Että ei pitäisi mitään ihmeellistä sen takia tulla. Mutta tosiaan, me palataan tähän kohta. Tehdään tästä oma video, että miltä tämä näyttää, kun tota noin, niin minä käytän tätä ensimmäisen kerran. Jatketaan sitä ihan kohta tähän perään saman tien. Täältä tähän.